No niin, täällä me ollaan. Tää on se iso valkeinen, missä Jussikin sanoo, että on kirjolohta istutettu. Mutta täällä ei ole yhtään pintakäyntiä, niin Masa koittaa tuolla virvelillä. Mutta siis suosittelen. Tää on Nurmeksesta noin 30 kilsaa ylöspäin tonne Kuhmoon. Niin aikamoinen ajaminen, mutta kyllä kannatti. Siis leiripaikkana aivan ihana. Ja ehkä kalaakin tuolta vielä tulee. Täällä oli tämmönen pienempi niemennokka. Sitten tossa on, täältä saa vuokrata veneitä. Ja me meinataan nyt kiertää tää iso valkeinen. Se on 6 kilsaa. Itse asiassa nyt tää tummeni tää kuva, mutta tuo vastarannalla on meidän vaunu.